Noin. Nyt ready. Eli siis mä pelaan toinen video. Joo, ja nyt mä pelaan noin niin mun Miten miten me mennään? Mennään patlee. Joo, mitä? Nyt mennään patlee. Joo. Niin tää on toinen video. Joo. Toinen video nyt. No Ja siis monta liikeä oli jo sillä livellä. 4. Ei se ollut live, se oli ensiesitys. Ei se ollut live. Ensiesitys sitten. Mä en oo ready. Toi äskeinen matsi meni niin hyvin, mutta sitten tuli joku Jonne, millä kombatkin sillä Scorpionin. Mä katsoin sitä hetki aikaa. Joo, mä näin. Mä en oo kyllä lämmennyt vielä. Mä näen siinä, että siinä oli 3 katsojaa niinku, ja sitten yhtäkkiä siinä oli 2 katsojaa. Niin. Mulla on semmonen niinku juttu siinä, että mä näen, mulla on niinku... Mä en oo pelannut siis 6 päivään. Joo. Otetaan mulla vähän... Mitä vittu? Mullapa Ronaldo. Ronaldos. Cristiano Ronaldo. Joo, miksi ne ottaa muuta? Oh no, nyt on mitä vittu. Miksi et sä puhu? En mä tiedä. Lasteudu. Moi. Moi, pidä vähän mikkiä lähempänä. Joo, mä tulin takaisin. Täällä Pump and Dumpilla on niin kasaantuu ilmaa. Mä sanoin, että mä teen videot, ettei saa häiritä, niin sen takia mä... Niin. Sentinel. Ketä on? Ketä on? Ketä oli mun On Veero kuollut. En mä osunut. Tää on vihu. 8 HP-ne. Jäi. Mä en uskalla tulla, mulla ei oo mitään hyvää luuttia. Nyt on edes bursti. Nyt mä edes uskalla jotain ampua edes. No niin Mun tää on Pump and Dump. Jäi. Ja siitä tiimi. Mä oon ainut, joka on tappanut tyyppejä ja mä kuolin sitä äsken ja muu. Ei nyt ne kattoo mua kaikki. Mene vaan pois täältä, jos sopii. Ja mistäköhän sä oot ton kiskinin repässy? Ok. Mennään, sitten kun tää matsi on ohi, niin mennään... Mä käyn ostamaan rikas, niin mä voin ostaa T-kontit. Joo, sitten kun tää matsi on ohi, niin mä käyn esittelemään mun lokkeri. Ja mun lokkerityypit ei sitten oo hirveän hienoa siellä. Ei puhuta Niin nyt kaikki katsomaan, niin vois testata näitä. Siis, viime seasonilla meillä oli niinku
valkea kolhulla oli jo, montako sulla oli? Kerro itse. 23. Niin, 23 kruunun voittoa ja sitten Airlocksia. Ei paljon mulla oli. Niin kruunuja. Se oli mulla viime seasonilla jo. Oliko se jotain 15? Mulla oli 17. Niin, viime seasonilla me vähän Se oli grindattiin. 16. Mulla oli 17, niin grindattiin vähän viime seasonilla. Monta muuten tuolla akkerilla oli. Ajakkerilla. Niin. Sillä oli aika saman verran mulla. Sillä oli 1 enemmän. Joo. Siis tää on niin ärsyttävä nykyään. No niin, tai no ainahan se on ollut. No kerran varan medalli. Siinä on vihulainen. Tuppa tänne pois. Mun pitää kyllä vähän vielä miettiä tätä mun nimeä, YouTube-nimeä, mutta... Mitä? Ei ilmaton. Mä osaa ihan pelaa. Eero, se on Eero. Se on Eero. Lata Mitä sä haasteet. teet? Ai häh? Mitä? Olikohan toi Stream Sniper? No tuskinpa. Koska emme tee striimiä. Mennään loppiin. Joo. Mä voisin kyllä laittaa superhoro. Ja mä laitan lokkeriesittelyn päälle. Ja ottakaa Teekö sä live vai ensi-esitystä? En mä tee ihan normivideota tällä hetkellä. Se ensiesitys on vaan semmonen, että niin. Siinä on se silleen. Ota mä lasken mun sinne. Mä teen ihan normi. Siis tässä on mun lokkeri. Ei saa kattoa. Ei saa kattoa. Ei saa kattoa. Joo, täällä on aika vähän näitä. Mulla on aika paljon. Pikkejä ton verran, glidereita tän verran ja no kenkiä ei oo yhtään sitten näitä kontraileja. Auroja on tän verran. Itse asiassa mä haluan tehdä yhden jutun. Backblingi. Miltä tää näyttää? Miksei tätä pysty niin kun tässä on tää... Niin joo. Kun tässä on tää viitta, niin sitä ei pysty laittaa. Joo. Mitä ihme? No niin nyt. Voidaanko mennä matsiin? Voidaan. Ja nyt se on... Mä eka meinasin laittaa sen parhaat pelaajat WhatsApp-kanavalle. Mutta sitten siinä oli... Tämä on liian pitkä video, niin sitten mä taisin... Ai niin joo, mulla on se Lettu Boy YouTube-kanava koneella, niin sitten mä tajusin, että... Niin. Niin. Uhuu. Juhu.
Huhu. Hei. Tyypit. Huhu, ootteko te tiellä? Ollaan. Okei. Hyi, täällä huoneessa haisee. Hyi. Mennään luottaa. Mennään ryöstää valtti. Alkaa mennä sinne. Masket Meadowsi. Alkaa mennään sitten. Ai, minne me nyt mennään? Maskettiin. No, mitä? Kai me tänne mennään. C-porttiin. Okay. Tukehdun. On. Elloks, mikä se meidän viestittely on? Ja tuo näytti. Hyvä, noin niin. Elloks, mulle tuli pikkuinen hepuli, niin mä vähän spämmin Erloksille. Mulle tuli pikkuinen hepuli. Ainakin 100 viestiä tuli tänne. No ainakin. Ainakin 100. Eiks tänne tullut konsaa? Tuli tänne kanssa. Tuli tänne kanssa. Mä oon jo täällä valttipaikassa. Me on vasta luutsaamassa. Tulee jo halua. Mulla on 2 pumppua. Ei 2 pumppuporaa, vaan 2 pumppua. Ai bot. Mulla on 2. Mäkin voisin tulla sinne. Täällä on minit. Onks sulla termiittejä? Nyt lähtee kauhea ryöstöoperaatio 3. No ryöstetään. Ei taida olla 3, vaan 2. Heti toinen video ja taas Seaportissa ryöstämässä. Tuu tänne. Täällä on barreleita. Pitääkö tulla sinne? No, me otettiin jo Laurinkoon. En termiitti. Täällä. Ai. Hei, tuo Eero nyt läseilee. Ja täällä on helppo rikkoa sitä. Niin. Eero! Läseilee. Ei oo enää. Ja sitten pommia Eitä sinne. päätösi! Laita nyt termiitit. Pieni poki. Joo, se on räjähtänyt jo. Ai niin, jo täällä on nää botit. Mä voin hoidella näitä botteja täällä. Arjakaa! Oi hyvä! No niin, nyt se nyt vähän kapeampaa. Aloitan siihen kahan termiitit lisää. Mä full boxasin noi kaikki. Mä oon juman kaukana. Sinä peruna. Kuolee. Peruna. Asiavaltuus. Mullekin. Mä saan nää kaikki muut loput chestit, kun te avasitte leget chestit. Saanko mä otan tilpitin. Joo. Eikö mä otin tilpitin? Moro. Moro. Voi Nyt nyt lähtee Ei mitään. operaatio. Nyt alkaa operaatio. Eikö mulla ole väärä suunta vai juman kautta? Nyt mä vähän ihmettelin, että minne sä oot menossa. Väärä valtti. Joo. Sä oot menossa ihan väärään suuntaan. No miksi et sanonut?
No en mä tiennyt, että onko se menossa sinne vai niinku meneekö sä väärään suuntaan vai? Hei, jättäkää mullekin jotain sieltä. Joo. Tulit vaan myöhässä. Täällä on vihu. Mä menen perään. Mitä sä siinä teet? Mäkin tuun muuten. Siellä se Mulla ei oo murtuu. minne. Jee, toi muuten osti mulle sen Rift Launcherin. Kiitos. Eli sun takana on vihu. Joo. Kui saamari, sä rupesi ampumaan. Ja sä hänet multa paas karkuun. Saiko se tapettua se? No ei, kun mä jahtaan sitä, kun se käyttää tätä Rift Launcheria karkuun menemiseen. Me ollaan menty pian koko mappi ympäri. Te ootte tuolla. Mitä vatsia? Ei sulla oo mihkä. Sä et pääse karkuun äijää. Ei pysty vasta sen kilpi. Ei herra jestas. Omat rankani. Karhu. Moro. Mä tuun muuten hakee sen mun rankanilla. Oikeesti tää äijää. Mäkin tullaan vielä. Ota mua. Tää äijä oikeesti. Vastakin. Tää on niin ärsyttävä äijä. Älä perälle. Vedälymi tulee. Moro. Vedälymi tulee. Källä, vaan mä menen ton Aaron perään. Onnea sä kuolet kuitenkin. En mä mihinkään kuole. Mä en pääse enää. Että toi on ärsyttävää. Siis mitä? Missä te vedätte? Tuolla on toi pikkunen Death Star. Tuossa, no tosi järvellä. Missä te ootte? Tulla sullua. Mulla on muuten rankani. Mä että rankkani sulla. Tuu hakee. Toi pääsi Melkein liesat on puuttia ton reunasta tästä. Mitä? Onks se tossa muuten? Onks se muuten tossa? Missä te olette? Jäi. Saiko se tapettua se? No en saanut. Se lähtee Ei se on karkuun. tässä. No niin, se on tässä. Kai. Joo, se on tässä. Se on tässä. Hittasin! Tullu sinne. Oitti! Mä tuun. Chill, mä tuun. Mä oon se yli. Mä otan sen alueelle vastaan. Jäi! Ota alueelle vastaan. Mä olin ihan no boy. Mauri. Mulla on lekettää. Hei, mistä sä pääsit sinne? 12. Aaron Riifsä tai Eeron luo. Heitä noi plasit. No niin mennään. Mitä paijat se päälle? Tuu tänne vaan. Tänne. Mä edes päälle.
Mä juoksin ohi siitä. Ei osunut. Eerolla tuolla joku... Eerolla haastavuuksia tuolla. Ei oo. Se hallitsee tätä peliä. Hallitsee tätä peliä. Vetää tuolla jotain... Melkein tippu palliin. Ei mitään. Tässä vaan delaa. Laskeudu! Hei, kuka täällä on ylhäällä haitussa? Mennään. Mä mut... Älä nyt driftaisi! Otapa tänne medaljoni. Melkein repäs multa. Eikö tänne vaan? Täällä näin pitää olla. Ottakaa täällä. Laskee! Mennä. Tulee naattia. Naatti. Siis tää botti heittää pelkkää naattia vai? Ai. Mutta alas. Ai. Joo, mitä tää vetää joku pulpo? Jäi? Lauri, tähän mitä? Odota nyt! Sitä ollaan punamies. Hei, tässä on seidillä. Revaa, pian. Revaa. Kyllä revaa. Aaro! Revaa. Mä uskalla tulla tonne. Ai se revatte. Jäi! Revaa taas. Se revas. Yksi tuli ulos. Ai nää mukamas revastoi jo. Ai helv. Aro. Tuu revaa mut tänne. Mulla on Tronkanit myyttiset pumput ja kaikki. No niin, vähän mua... Ai, oliks niitä 3? Eikö niin joo, tää on trio. Oh. Tässäkin on meitä lyömiä. Mä syön pikkumunia. Pääsiäismunia. Arvoin sanoa, että kannattais lähteä. Mä menetin kultaa, koska mä ostin tuon Expressin revauksen, niin kannattais mennä revaa, että mä... Se on 50 HP!
Joo. Mene. Mä kerron, kun mä pelasin tähän muuta. Kun mä pelasin, niin kun se yksi hyppi niinku junassa. Yksi hyppi junassa. Niin älä vielä muuttaa. Silloin kun justi kun se hyppäsi, niin sama harmittaa kun mä saan sitä yhdestä kun niitä oli, mä unohdin jo, että tää on trio. Mä menin sitä loppuun. Niin mä menin sitä sniperilla. Mä justiin satuin tänne. Medaljonit tulee tänne. Metaluusa piilaa. Että ne dur. Koska sä muuttat? Hei, lähti! Muuttaa nyt! Ei tarvitse nyt heti! No niin, sä kävin. Sä tikkaa ykköstä. Tää on nopea. Rifta. Hyvä, ei Stormi voi hittaa kolmosta. Kaitis voi medallistusta. Mene tuossa Stormi. No mene Stormi, ajatteko ne puuttaa? Kolme. Källätään ne sinne. Toi on niitten huonoin. Ne puhuttaa, mitä mä sanoin! Ei ne kerke! Striftata! Ai helve! Meikä tulee perässä. Ei alueella saada. On täälläkin. Jätkät vaan lähtee riftillä karkoon ja... Oi jumala. On crashannut peli. Ei ollutkaan. Get out! Antakaa mä tuun sinne niin. Rivatkaa mut läpällä! Herra, tuon revanta! Riva! Mulla on pläsit!
Se boksaa. Ei vielä. Ei se oo tylsää. Kun Lauri Filippi pelaa. Lämpökamera. Tyypit, tää video on tässä. Se olisi morjes. Ensi videoon.